Otan noin lantion levyinen asento jaloille, leveä ote kepistä ja lähden viemään keppiä pään yläpuolelle. Laajenna liikettä pikkuhiljaa. Anna kepin mennä pidemmälle taakse, jopa ihan tuonne alaselkään asti. Sen jälkeen keppi eteen ja lähden nostamaan keppi ylös pään yläpuolelle ja vie sieltä keppi niskan taakse. Jätä keppi sitten taakse ja lähde kääntämään kepin päätä eteen ja toinen pää menee taakse. Pidä lantio paikallaan. Keppi pysyy vielä niskan takana ja lähdetään tekemään hyvää huomenta liikettä, eli taivutetaan lantiosta eteenpäin. Lisätään hyvää huomenta liikkeeseen kepin työntö eteen. Eteen taivutuksessa työnnä keppi pitkälle ja palauta se niskan taakse. Tuo keppi pois niskan takaa ja laske se eteen lantion tasolle. Ota kapeampi ote kepistä ja lähdetään tekemään maastavetoa, eli vie keppiä lähelle jalkoja kohti nilkkoja ja laskeudu alas kyykkyasentoon. Tuodaan keppi taas niskan taakse. Otan noin lantion levyinen asento jaloille ja lähden laskeutumaan kyykkyyn. Pidä paino tasaisesti molemmilla jaloilla ja jalkapohjat lattiassa. Jatka liikettä, mutta nyt nosta keppi ylös kohti kattoa. Tuodaan keppi alas. Lähde tekemään jo alusta tuttua liikettä, eli viet keppiä selän taakse mahdollisimman pitkälle. Nyt lähde viemään keppiä sivulta selän taakse ja tuo toiselta puolelta takaisin eteen. Ja vaihda suuntaa. Viedään keppi sitten kohti kattoa ja lähdetään tekemään sivutaivutus. Lantio paikallaan, kyljestä taivutus sivulle, kepin päätä kohti lattiaa. Laske keppi taas niskan taakse, ota hyvä tasapainoinen asento. Lähde tekemään kyykkyä ja samalla kun menet alas,
työnnä keppiä kohti kattoa. Ja laske keppi alas. Nyt ei muuta kuin jatkamaan koulu- sekä työpäivää.